Joo, täällä on sitten jätskiä tällä puolella. Siinäkin on tuommoista herkkutrioja, on pingviiniä löytyy ja tuossakin on kallista tuo Carteddorin tavara tuossa. Nää on varmaan sulanut sulanut se pakaste allasta tai jotain. Ei tässä varmaan muuta selitystä oo, koska täällä on ihan eskimo-laatikoita tämmösiä. Eskimo-laatikoita ja on pingviini ja sitten täällä on mehujäätä on ja nää on kyllä ihan lötkyjä nää pakkaukset, mutta ihan noin esimerkin vuoksi vain tästä, että näin se on Imatrallakin tää touhu tämmöstä, että tää menee tänne sekajätteeseen. Näähän pitäisi purkaa tuonne biojäteastiaan, mutta se ei varmasti onnistu, kun se on ihan minimimäärä sitä henkilökuntaa tietysti niin kuin onkin. Selvähän se on. Joo, siinä on kyllä mennyt jätskit roskiin.